Moi! Mä oon Matikka Pirkko ja tällä videolla lasketaan iso kertolasku viivojen avulla. Otetaan kertolasku 15 kertaa 12. Ja sen sijaan, että ratkaistaisiin se suomalaisittain vaikka kertomalla allekkain, niin nyt tehdäänkin tällainen japanilainen versio ja vedellään viivoja. Ja niistä viivoista sitten nähdään, että paljonko tulee lopputulokseksi. Eli nyt me tarvitaan viivoja, jotka tarkoittaa 15, ja viivoja, jotka tarkoittaa 12. Noin. Siinä on meillä 15 ja 12 viivojen avulla. Tuolla 15 puolella siellä on yksi viiva, joka merkitsee kymppiä. Ja sitten siellä on viisi viivaa, jotka jokainen merkitsee ykköstä. Ja sitten 12 on nämä viivat, jotka menee tässä. Siellä on yksi kympin viiva ja sitten kaksi ykkösen viivaa. Ja nyt tuo kertolaskun lopputulos löytyy tuolta noiden viivojen risteämiskohdista. Ja mä väritän nyt vähän eri värisillä väreillä eri arvoisia risteyksiä. Kaikkein arvokkain risteys on tämä, missä 20 viivaa risteää. Tehdään siitä violetti. No sitten täällä on sellaisia risteyksiä, joissa risteää ykkösen viiva ja kympin viiva. Laitetaan ne punaisella. Ja sitten on vielä kolmas sortti, ykkösen viiva, joka risteää ykkösen viivan kanssa. Noin. Seuraavaksi katsotaan, että miten monta mitäkin sorttia on. Eli meillä on näitä ykkösten risteyksiä täällä. Sitten löytyy kympin ja ykkösen risteyksiä. Ne on täällä. Ja sitten vielä löytyy yksi kympin ja kympin risteys. Se on tossa. Ja näistä koostuu tämä meidän kertolaskun vastaus. Eli siellä on yksi kymppien risteyksen piste ja siitä tulee yhden kerran satanen. Sitten siellä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Seitsemän risteystä, joissa on ykkönen ja kymppi risteää. Ne on jokainen kympin arvosia. Eli sieltä tulee 70 tuohon lukuun. Ja sitten on vielä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ykkösen arvosta risteystä. Eli aina kun ykkösen viivat risteää, niin se on ykkösen arvonen. Eli 10 kertaa 1. Ja nyt lasketaan, mitä tuosta laskusta tulee. Eli saatiin 180. 15 kertaa 12 on 180. Eli tällä tavalla aika hauskasti pystyy laskemaan isojakin kertolaskuja niin, että vetelee niistä viivoja paperille. Ja nyt näissä, jos varsinkin on tosi isoja lukuja, jos haluat vaikka satasia kertoa keskenään, niin tänne tulee niin paljon niitä viivoja, että joskus saattaa ehkä mennä sekaisin, että mikä oli ykkösen risteys ja mikä on kympi ja mikä on satasen arvonen tai tuhannenkin arvosia sinne voi tulla. Niin sen voi aina tarkistaa sillä, että esimerkiksi jos ei muistaisi, että minkä arvonen tuo risteys on, niin katso, että tässä on kympin viiva ja se risteää kympin viivan kanssa, niin tämän arvo on 10 kertaa 10, eli 100. Tai jos ei muistaisi, että minkä arvoinen tuo risteys tuossa on, niin voisi katsoa, että okei, täällä tulee ykkösen viiva ja kympin viiva 1 kertaa 10, eli tuo on kympin arvoinen tuo risteys. Ja nyt jos haluat kokeilla, että osaisitko itse laskea tälleen aasialaisella tavalla kertolaskun, niin otetaan vielä loppuun tehtävä.
tehtävä ratkaise viivojen avulla 11 kertaa 16. Jeps. Tämän videon myötä hyvää joululomaa kaikille. Ja jos tulee tylsää tai haluaa vähän ihmetyttää perheenjäseniä tällaisella viivalaskutaidolla, niin ei kun vaan laskemaan kaiken näköisiä kertolaskuja viivoina paperille. Matikka Pirkko opettaa matikkaa netin kautta. Jos tarvit enemmänkin apua matikan kanssa, niin katso tämän videon kuvauksesta, mitä mulla on just nyt tarjolla. Kiitti, että katsoit tämän videon ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!